Suomi, katso sinun päiväs koittaa. Yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallat aamun kirkkaus jo voittaa sun päivä. Tsuluihin ei päädytä, vaan tsuluihin tullaan tuhannen kapakan kautta, siteraten tuomari Nurmiota. Suleimanin seura perustettiin vuonna 1990 ja se oli pääosin niin talkooperiaatteella perustettiin, että kaikki maksettiin itse osanottomaksut ja sen, sinä vuonna maksettiin puulaakin sillä tavalla, että ovelta kerättiin rahoja. Sen jälkeen lähdettiin vitoseen ja vitossa ei kuitenkaan ihan suoraan noustu, mutta takaportin kautta kuitenkin palloliiton piiri antoi mahdollisuuden meille. Ja seuraava vuosi nelosessa sitten oli semmoista pienen takkulin jälkeen loppujen lopuksi aika pitkä voittoputki saatiin päälle ja siinä jäi 3 pistettä vailla nousukarsinta, mutta otettiin vahinko sitten seuraavana vuonna takaisin ja voitettiin nelonen. 3. divisioona oli sitten aika kovaakin sarja meidän joukkueelle. Kaikkien yllätyksessä kuitenkin hoidettiin asia kotiin päin. Ja 95 noustiin tai pelattiin ensimmäinen vuosi oikeastaan ensimmäisessä urheilusti kilpasarjassa 2. divisioonassa. Ja se kevät meni sitten siinä vähän huonommin, että aika paljon tuli takki. Maksettiin aikamoisia oppirahoja. Kesän myötä kuitenkin, kun Nurmet alkoi vihertää, niin saatiin Sulimanit henki iskostettua joukkueeseen ja ruvettiin pikkuhiljaa nousemaan Nurmen pinnasta ylöspäin ja taisteltiin arvokkaita voittoja Kajaani Hakaasta muun muassa vierasta. Hieno voittaja. Nämä olivat sitten meidän harrassa säilyminen jäi ihan viimeisen kierroksen varaan ja se tasuri mikä pelattiin sitten ei auttanut enää, että 3 pistettä vailla säilyminen jäi. Että kuitenkin jätettiin joukkueesta hyvää makkua. Tsulimanin historian merkkipaaluja oli tämä Puolan reissu vuonna 1995. Siellä edustettiin Tsulimaneja ja Kuopion kaupunkia. Matkustin aikoinaan maailman ääriin, Opolen tunkkaiseen atmosfääriin. Surullinen hahmo sai musta otteen, ois paikalla tarvittu Don Quixote. Lounaitten järkytys myrkyllistä soppaa, mut nestemäinen ystäväni hallitsi kroppaa. Savuinen maailma, hillitön kutka, välillä tuntui on sieluni lutka. Aika taas paransi, järkytys laantui. Lattiat savessa asukkaat taantui, korvessa rautaisen esiripun. Illalla harrastan tuskinpa tipun. Kerhoissa öitten nuo huoratkin kärkkyi, siittimen balanssiaan kurvasti järkkyi. Miljö sai illalla tsulunkin transsiin, mut tyytyvä sai yhteen työläistanssiin. Jonossa taksien valitset parhaa, voi olla se ajava maililla harhaa. Turistiparkojen turha on tinkiä, suhari heittää taas vodnikin rinkiä. Illalla pidoissa panevat parasta, matkalle ei tarvi elästä varastaa. Maksa taas töissä on aamukoittoa ja herätys tuttua mänkei hoitoa. Sympatiat kertaas oli kiitos teille ja erikoismaininta hipandereille. Pelitkin on pelattu kohtuullisesti, mikä juttu täydellisen esityksen esti? Kiitos Odra, kiitos ja tälle. Tosi mukava olla kotona jälleen, kun
kun Puolamaan yli lentää Auschwitzin kotka. Laskeutunut on jo Tsulimanien vodka. Tsulujen ainoana tavoitteena on edetä ottelu kerrallaan kohti sitä päämäärää, jonka mun mielestä jokaisen joukkueen pitää asettaa, jos se lähtee sarjaan, niin sarjaporrasta ylemmäksi, tai sitten jos siellä ylimmällä on, niin mestaruus. Ja se tarkoittaa sitä kuitenkin, niin muutamalla asenteella, niin, tai muutamalla sanalla, niin pitää olla kuitenkin nöyryyttä siihen hommaan ja jalat maassa tavallaan. Ja sitten katsoo hetkittäin, ajoittain, kausittain sitä tilannetta, missä ollaan, mitkä on resurssit. Voi tulla loukkaantumisia, mitä ikinä tahansa. No yksi Tsulimanien perinteistähän on toi kastajaisrituaalit, eli uudet Tsulimanit kastetaan Tsuluiksi. Meillä on oma pappikastajas ja sitten tämmöinen kersantti, mikä pitää sulkeisia näille uusille pelaajille. Ja pappi sitten kastaa sulkeisten päätteeksi kaikkien vanhojen pelaajan silmien alla uudet pelaajat Tsulimaneiksi. Siitä on semmoista pientä vapaamuotoista kilpailua ja saunomista ja leikkimistä. Ehkä siinä lasillisenkin saattaa jokunen ottaa, mutta se on yleensä ollut aika hauska tapahtuma. Että tämäkin kuitenkin on rituaali, mikä on vuodesta vuoteen yhdistänyt joukkuetta ja kohottanut joukkuehenkeä, mikä on tärkeä osa-alue meidän tässä joukkuekemiassa. Kyllähän siis Tsulimanithan on ollut perinteisesti tämmöinen kaverijoukkue, amatööritiimi. Yleensä ollaan niin kuin ne kaikki fyrkat talkoilla hoidettu, että jokunen sponsori on aina tullut messiin. Esimerkiksi yksi kesä niin painettiin riisitalkoissa jotain, olisikohan se jotain, muistaakseni 2 miljoonaa kiloa riisiä. Aika kovia poikia oltiin juhlimaan silloin nelosesta kakkosen sille välille, kun pelattiin. Niin. Älä minua! Luotan puheenjohtajan Valtikan uudelle puheenjohtajalle. Tämä kuvastaa minun työn määrän. Työn alkaa kulunut lähes loppuun. No niin. Älä hyvin kulunut. No Tsulimanin presidentti Erkki Alavaha on itsenäisyyspäivänä pitänyt itsenäisyyspäivän juhla presidentin vastaanoton. Hyvät kansalaiset. Tsulimani toivottaa tervetulleeksi itsenäisyyspäivän juhlan vastaanotolle tänne Onniputiin. Malja. Eläköön! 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 Oi nouse Suomi, nosta korkealle. Ulos vuodella sinne on tullut tärkeämpää kuopiolaista porukkaa. Se on nyt ollut 3 vuotena peräkkäin ja perinne tulee varmaan jatkumaan. Semmoinen oma halu ja oma sitoutuminen jo kuitenkin oli tämän Tsulujen puolella ja Tsulujen kannalta. Mä ajattelin, että se on kiva haasteellinen porukka lähtee vetämään. Hitaat on tuomittu katumaan, kuka ne
tää, niin ymmärsin, että on joukko halukkaita kavereita, jotka haluaa satsata. Ja sitten oli kuitenkin semmoinen hyvä henkisyys ja suluhenki. Siinä haavi tästä on ollut niin tosi onnellinen, että näillä kavereilla, mitä on saanut tänä vuonnakin niin valmentaa, niin on halu. Halu kehittyä, halu pelaa paremmin, halu nostaa kuntoa ja halu satsata niillä resursseilla, mitä kuitenkin amatööri jalkapalloilussa on ja voi olla. Perkeleen rupeista kuvia tulee. Mentti, se näyttää helvetin pitkälle. Aina olla yhtä helvetin. Että 96 kuitenkin lähes voin sanoa olisi erittäin hyvät mahdollisuudet ollut päästä nousukarsintoihin, mutta jollakin tavalla joukkue ei halunnut lähteä kuitenkaan niihin. 97 oli vähän samaa meininkiä, että kevättä lähti huonosti, mutta nimi vahva joukkue kuitenkin silloinkin paperilla kahto, niin kyllähän me hoidettiin homma ihan melkein karsista peleihin. 98 oli sitten minusta niin kuin näiden muutamien laskuvuosien jälkeen niin ehkä aina pitkistä aikaa semmoista, että käyrä rupeaa niin kuin käymään siellä pohjalla ja nousemaan ylöspäin, että siellä on käytti jo karsita peleissä ja siinäkin oli kaikki omissa käsissä ja, mutta kuitenkin ei ollut vielä potentiaalia meillä voittaa sitä peliä. Tämä jalkapallo on niin upea peli, että tähän kenttään niin kuin mahtuu ei pelkästään yhtä, ei pelkästään kymmentä, vaan satoja erilaisia ratkaisumalleja ja harjoitusmalleja. Ja sen takia tämän kanssa kannattaa elää. Kiitoksia. Eletto! Hyvä meijo!